Ok. Katsotaan vähän sitä IoT- ja reaaliaikaraportointiskenaariota seuraavaksi ja viimeiseksi itse asiassa demo-osuudesta. Meillä on Azure IoT-hubi tässä, eli tämmöinen Azuren palvelu, mikä käytännössä hallinnoi IoT-laitteita. Se voi kirjoittaa esimerkiksi nyt Azure-tietovarastoon tai tämmöiseen data lakein pysyväisvarastoon analysointia varten dataa. Sen lisäksi meillä on palvelu, mikä on tämmöinen Stream Analytics, myöskin Azuresta löytyvä palvelu, mikä käytännössä kirjoittaa striimausta. Voidaan tehdä ennenkin se aggregointia, aikaikkunointia ja tämän tyyppistä asiaa sinne. Ja se, mikä hyvä, tai mitä se sitten loppujen lopuksi tekee, niin se kirjoittaa nyt tässä tapauksessa semmoisen IoT-ryhmän työtilaan suoraan sitä dataa. No, IoT-ryhmän työtila nyt on vain nimetty IoT-ryhmän työtila, se ei ole millään tavalla erilainen työtila kuin mikään muu, se on ihan normaali ryhmän työtila. Mutta käytännössä tämä Stream Analytics pystyy suoraan päivittämään siellä olevaa tietomallia. Ja se tosiaan niin kuin myöskin tulee sinne näkyviin saman tien, kun se päivittää sitä niin sinne meidän dashboardille. Jos tästä katsotaan vähän demoa, se miten tämä demo on, te ette valitettavasti näe tätä sovellusta, mutta se on tämän näköinen meidän itse tekemä puhelinsovellus, mikä lähettää käytännössä tuonne IoT-hubiin tavaraa. Eli siinä on tämmöinen Start Collecting Data, mikä on sitten oikeastaan se, mitä mä kohta painan. Sitä ennen niin katsotaan sitä, että minkä näköinen se tällä hetkellä on se dashboardi, mihin sitä dataa rupeaa kohta valumaan. Eli mulla on täällä oma työtila, mikä on tosiaan se IoT-työtila. Ja tällä hetkellä siellä kaikki näyttää olevan tyhjää, lukuun ottamatta sitä, että siellä on jonkunnäköistä karttatietoa kerättynä aikaisemmilta päiviltä. Ja nyt täältä painaa Start Collect käytännössä. Tuossa on muutamia akseleita, se mittaa kiihtyvyyttä, mittaa myöskin sitten niin puhelimen asentoa samalla, kun mä tätä puhelinta tässä nyt pyörittelen. Sinne pikkuhiljaa rupeaa sitä tietoa tulemaan ja se käytännössä rupeaa näkymään siellä saman tien. Siinä on muutama sekunnin viive, miten se sieltä tulee, mutta aika nopeasti kuitenkin. Ja sen lisäksi, jos mä vaikka kolistelen vähän puhelinta, mulla on täällä muutamia raja-arvoja, mitkä ylittyy, kun mun kiihtyvyys käytännössä kasvaa liian suureksi. Ja tosiaan tämä on sitten dashboardia, mitä katsotaan tässä, ja me voidaan toki niin kuin mennä porautua täältä vaikka katsomaan mun yksittäinen aamun työreitti, mitä mä oon ajanut, ja esimerkiksi tässä alla katsoa vähän, että miten nopeus on mennyt mihinkäkin aikaan. Tämä on 2 tuntia käytännössä myöhässä, niin sanotusti en ole ihan noin aikaisin ollut liikenteessä. Noin.